kevyemmin toteutettaviksi ja että kuitenkin siis palvelee aika hyvin sinne alueelle päästään. Ja tässä käytännössä ei tehdä uutta tieyhteyttä, mutta se lähtee tuosta Voipaan tien kohdalla. Siihen tulee vähän paremmin rakennettu liittymä. Sitten siellä tulee vasemmalla kääntyjä kaistat tuolta Laitilon suunnasta. Ja sitten jos tarpeeksi löydä liittymä, se kääntyy tuonne Voipaan tielle ja sitä myötä sitten päästään sinne uudelle alueelle. Eli tämä oli vielä elyllä sillä, että tämä liikennejärjestely pitää toteuttaa ennen kuin tuonne alueelle tehdään mitään muuta. Kun tämä alue lähtee rakentumaan, niin ensiksi meidän täytyy tehdä tämä liikennejärjestely sinne. Mä voin jatkaa autojen liikkumista, mutta totta kai siinä mennään sitten, kun on ihan keskustan ytimessä tämä alue, on kevyliikenteen väylät tai kevyliikenteen kulkeminen täytyy myös turvata. Ja tässä on raskattu sitten sillä, tässä kohtaa toi grillikioski ja tuolla Keulan kauppa. Ja meidän tulee kevyliikenteen väylä loppuu tähän grillin kohdalla. Sitten tässä tarkoitus, että tehtäisiin kanttien suuntaisesti kevyliikenteen väylää tänne etelämmäksi tähän nykyisen kevyliikenteen alikulkuun saakka. Nyt meillä on nyt jo asemakaavassa on tästä torin kulmasta kevyliikenteen yhteys tätä kautta siihen samaan alikulkuun. Eli nyt sitten suht kohti helposti täältä, jos tulee Satakunnan katuun tai tätä katua pitkin, niin pääsee kevyliikenteen turvallisesti kulkemaan toiselle puolelle tai tänne alueelle. Tai sitten jos tulee tästä, niin pääsee myös turvallisesti. Sitten kevyliikenteen vähän jatkuu sitten täältä tätä nykyistä väylää pitkin. Missä Ahmasoja siinä oikein on? Ahmasoja menee suurin piirtein tässä. Tässä on vähän ongelmallinen semmoinen, että tässä vedetään 110 sähkölinja ja sitten tässä on just yksi iso pylväs, niin on sitten jouduttu vähän tässä taivuttaa tätä liittymää. Yleensä hän lähtee aika lailla suoraskulmasta tänne, mutta tätä on hiukan taivutettu, että päästään kertaisesti jaluttaa, ettei tarvitse sitä ainakaan tämän tieyhteyden takia siirtää. Mutta tämä on nyt semmoinen, että tässä on semmoinen ongelma, tämä Satakunnan kadun ja tämän liittymän väli pitää olla vähintään 100 metriä ja se on siinä vähän ongelmia, saatu 100 metriä se minimietäisyys liittymän välillä siihen täyttymään. Mutta toi nyt on sitten kuitenkin hyväksytty elyssä, että tämän pohjalta voidaan sitä tienrakentamisprojektia jatkaa, mikä tähän myös sitten liittyy. Joo. Eli se asemakaava on tarkoitus laatia sellaiseksi, että tosiaan se on joustava ja myös, että kun ei tiedetä, milloin on mitäkin tulossa, niin ja minkälaisia yrityksiä, minkälaisia tarpeita yrityksillä on, niin lähtökohtana on se, että siitä tehdään niin kuin, joustava ja tosiaan niin, että kunta pystyy nopeasti sitten reagoimaan erilaisiin tarpeisiin. Tämä tarkoittaa lyhyesti sanottuna sitä, että siitä kaavaratkaisua on nyt vähän alustavasti mietitty, mutta niin, että lähtökohtana on se, että tämä olisi jaettavissa, että jos on nyt halukkaita, tuolla on 2000, tämän voi joku tarkentaa, jos tietää paremmin. Me ihan karttapohjasta katsottiin, että mikä tämän S-Marketin pinta-ala on. Kuulostaako 2200 niin kuin se on vielä pieni sain enemmän? Yli 3000. Onko? Okei, okay. Joo. Niin mitä siinä nyt suunniteltu laajennus on siihen ainakin rakennettu haettu noin joko vähän 4000. Joo. Niin tuplaantuu se rakennusmassa. Joo. Mutta tämä nyt mikä tähän karttapohjaan on väritetty, tämä tumma alue, niin tämä tarkoittaisi 2200. Ja tässä oli se rakennusoikeus noin 10 000 kerrostalon neliömetriä, niin paljon mahtuu tänne alueelle. Ja ne voi olla sitten tällaisia isompia laatikoita tai sitten pienempiä. Ja sitä sitten tontitetaan tai jaetaan sitten sen mukaan. Sitten laatikoita on. No mutta tässä nyt havainnollistaakseni tätä. Ja tätä on selvitetty
Kirstin kanssa, että nyt kun ei tiedetä, kuinka kaukana tulevaisuudessa se eritasoliittymä on, että tähän jää aika iso tällainen aluevaraus sille, niin se on mahdollista käyttää siihen asti, kunnes se liittymä tulee, niin sitä voidaan ottaa käyttöön tarvittaessa. No niin, sitten alkaa tulla kysymyksiä. Elikkä mitä te eurolaiset nyt tarvitsette? Mitä tuntuu, että puuttuisi ja mistä unelmoitte? Halutaanko uudelle yritysalueelle kaupallisia palveluita, tuotantoa, julkisia, pienteollisuutta, joka tarkoittaisi jotakin sellaista käsityömäistä ja siistiä ja tällaista varastointitilaa? Et tässä on nyt kaikkia tarjolla ja minkälaisissa paketeissa ja minkä kokoisina, niin se sitten nyt nähdään. Ja tässä oli teidän paperi, joka on jo jaettu. Ja mitä nyt me ollaan aloitettu helmikuussa, on ensimmäisen kerran kokoonnuttu tämän asian puitteissa. Ja siitä alkaen on sitten kirjoitettu kaikkia nimiä, mitä on tullut esiin tähän listalle. Ja nyt se, mikä teidän tehtäväsi on, niin voitte sieltä ympyröidä, mikä tuntuu sellaiselta, että ton ainakin haluaisin ja ton. Ja mikä puuttuu, niin sitten voi kirjoittaa lisää tuohon tai sinne taustapuolelle. Ja niin kuin tässä sanottiin, niin nimi sitten taakse ja jos haluaa vielä kertoa jotain enemmän. Ja se, mikä siinä on mitä me toivotaan, että niitä paljastus sitten niistä täydennetyistä ja ympyröidyistä papereista se, että olisiko tuo paikka otollinen, niin kun, olisiko se jonkun, että mikä iso otsikko voisi olla, että siitä tulisi Euran kunnalle, kun se on niin semmoinen otollinen paikka, niin olisiko se joku tämmöiseen maatalouteen ja siihen liittyvään niin kun kaikki, mitä siinä on, vai onko se sitten joku iso IKEA, jotain muuta pyydys, mikä tulee sitten myöhemmin. Mutta lähtökohtana kuitenkin niin, että ne toiminnat ja ne yritykset, mitkä siellä olisivat, niin ne tukeutuisivat toinen toisiinsa. Ja jotenkin sellaisella euralaisella tavalla yhdistettynä. Ja sitten tää mukaan nämä nykyiset ja uudet. Sitten tää on tällaista vähän niin kuin irrottelua. Halutaanko siitä sellainen itseriittoinen valtatie-pyydys, mitä näitä nyt on monessa kohtaa. Kunnat kilpailee ja varsinkin risteysalueet, milloin nousee mitäkin. Niin halutaanko tänne sellaista? Vai tällaisen nykyisen keskustan jatkumoa, viipymispysähdyspaikkaa, piikinpitoja? Ja nyt me sitten ollaan hiukan piirretty, että mitä se sitten tarkoittaa, jos on tällainen pyydys tai sitten jatkumo, niin miten se siinä asemakaavassa ja kartalla sitten näyttää, niin me ollaan se piirretty teille avuksi. Ja olkoon se sitten pyydys tai jatkumo tai mitä tahansa siltä väliltä, niin pyrkimys on, että kun se tehdään väliä kaavamääräys, niin kumpi tahansa voidaan sinne sovittaa. Voi pitää vääristää nyt niin kamalasti. Tässä on nyt yksi ne tulee paremmin sitten täällä näkyviin, että miltä se näyttää. Et jos tähän nyt sijoittuu niin, että tämä, mikä tämän numero oli? 12. Niin, tämän valtatie, valtatie 12 reunaan tulisi tällaista puistovyöhykettä ja tähän tulisi tällainen tiukka paketti, joka on tätä kaupallisten palveluiden niin jatkoa, mitä täältä tulee. Ja sitten kun täällä muistatte siinä aika alkupään kuvissa oli tällaista pientaloasumista, niin tässä olisikin sitten jotain sen tapasta, mitä täällä, että pikkasen tiiviimpää, ehkä palveluasumista tai sen tapasta. Niin tällaiselta se sitten näyttäisi, jos siihen tulisi jotakin tämän kaltaista.
suhteessa vähän olemassa olevaan keskustaan. Ja jos olisi tällaista jatkumoa, tämä on pikkasen eri kokoinen tämä kartta, että siksi tämä näyttää pienemmältä, niin tämä voisi jatkua niin, että se olisi aika lailla kiinni tässä näin, valtatie 12, riippuen siitä, että haluaako ne yritykset tavalla tai toisella näkyvyyttä, niin sitten siinä olisi mahdollisuus, tai tutkitaan sitten siinä asemakaavassa sitä, että miten ne sijoittuisi sitten, jos erityisesti halutaan niin kiinnittää ne. Ja sitten täällä kohtaa menisi pikkasen tämmöinen puistovyöhyke, ja täältä sitten tämä omakotitalo matto leviäisi sitten tänne. Tässä olisi tällaista pientaloalueelle tai pienpiirteisemmälle asumiselle, olisi tuossa sitten tilaa. Nämä on vähän erilaiset. Ja sitten me ollaan tehty näistä erilaisia versioita, mutta nyt me ollaan nyt tässä kohtaa, että me ideoidaan. Ja meidän tehtävä on saada siihen joustava kaava, että kaikki olisi melkein mahdollista sitten, mitä vastaan tulee. Niin tässä sitten, kun hetki sitten näytin nuo, että mitä se tarkoittaa, miltä se näyttää, että jos olisi tämmöinen pyydys tai sitten niin kuin jatkumo, niin joku sanoo, että tämä näyttää sitten oopperatalolta, mutta sitä voi niitä niin kuin sitten sitä massotella ja rakennella niin kuin erilaisiksi kappaleiksi. Ja sitten se voi olla tällainen, missä me ollaan nyt aika pitkälle tehty tätä työtä sillä mietitty, että mitä jos se olisi niin että tämmöinen aika iso yhtenäisen pysäköintikentän, mihin mahtuisi maksimissaan ehkä 300 autoa, niin sen ympärillä sitten olisi sellaisia pienempiä rakennuksia ja massoja, ja sitten vielä vähän pienempää nämä kuvasta, koska nämä voisivat olla sellaista palveluasumista tai sitten tällaisia järeempiä, isompia. Mutta joka tapauksessa oli se nyt mitä tahansa näitä, niin kuitenkin kunnan näkökulmasta ja myös kuntalaisten niin pyritään saamaan, että se lopputulos ja se keskustarakenne on harkittua ja hallittua. Ja tässä on muutama kuva nyt siitä, että jos se on tämmöinen hyvin iso yhtenäinen pysäköintikenttä, kun tuntuu, että siihen suuntaan nyt niin kuin, on ainakin tässä vaiheessa mennyt tämä suunnittelu, että kun meillä on vähän rönsyily ja eri tavalla, niin tuntuu, että tämän tyyppistä ratkaisua nyt haetaan. Ja siksi me haluttiin kuvata tämä, että tältä se sitten näyttää, jos siellä ympärillä olkoon niin sit miten tahansa asetelluja, minkä kokoisia rakennuksia, niin jos on yksi iso 300 auton pysäköintikenttä siinä, niin jollain tällaisella se sitten tulisi näyttämään. Tässä olisi. Kiitos Anna, ja nyt sitten voidaan keskustella noin slaidit tänne tuossa etsiä takaisin tarpeen vaatiessa, ja nyt voitaisiin keskustella sitten minun tyyppisiä näkemyksiä teillä olisi tämän alueen kehittämistä, mitä te haluaisitte sinne, ja jos tulee oikein kilkasta keskustelua, mä mielelläni jaotaan sitten puheenvuoroja, että kun kaikki samaan aikaan, niin ja me kirjaudutaan niitä sitten ylös ja voitte kirjoittaa niihin papereihin, niin jaettiin niitä riitti vaan joka toiselle, mutta antakaa vieruskaverille kanssa lainat paperia, niin saatat niitä ideoita sitten. Tämä on kuitenkin merkittävä alue ja haluttaisiin, että tässä tulisi semmoinen, että kunnalaiset on tyytyväisiä siihen, että loppukin